Tässä on mun kerviilit. Neko. Neko, sanotko moi? Niin, siinä on Neko. Niin. Ja täällä on Pähkinä. Pähkinä on vähän arka. Tuutko säkin sen? Niin. Pähkinä. Se meni nyt tonne sisälle. Mä asun tuolla. Siinä on... Sanot vaan. Mun YouTube-video. Niin. Neko saa antaa tassua. Tämä on yrittänyt opettaa. Neko, tässä on. Tässä on. No, ei se nyt halua. Sitten Neko osaa työntää sen pään mun käteen tohon. Tonne. Neko. Täällä on YouTube. No, sinne se tuli hyvä temppu. Hyvä poika. Ja molemmat ovat poikia. Saat herkun. Olepa hyvä, tässä sinulle on herkku. Haluatko sinäkin Pähkinä herkun? Ei Neko, älä zoomaa. Se meni zoomaan. Sinäkin Pähkinä saat herkku. Odotapa hetki. Pähkinä tossa. Sinullekin herkku. He ovat hyviä poikia. On tuolla vähän kurkkua. Onko hyvää kurkkua? Joo, mitä sä teet? Älä nyt. Mutta tässä on mun kerbiilit. Moikka! Haluatko moikka?